sen puhdistamisen, peruuttamisen, sovintoon pääsyn ja armahtamisen päivää. Vau! Wow. Aivan mahtavia asioita, joista suuri sovituspäivä meille puhuu. Tuo suuri sovituspäivä on siis katumuksen ja paluun huipentuma. Suuri sovituspäivä on koko Jumalan kansan pelastumisen päivä. Mitä Raamattu kertoo meille tuosta suuresta sovituspäivästä? Mikä on suuren sovituspäivän sanoma ja profeetallinen merkitys meille? Avataan 3. Mooseksen kirja, luku 16 ja jae 29. Tämä on teille ikuinen säädös. 7. kuun 10. päivänä teidän tulee kurittaa itseänne paastolla. Älkää tehkö silloin mitään työtä, älköön maan kansalainen, älköönkö keskuudessanne asuva muukalainen. Sinä päivänä teillä näet toimitetaan sovitus puhdistamiseksenne. Silloin te tulette Herran edessä puhtaiksi kaikista synneistänne. Sen päivän tulee olla teille sabatti, levon päivä. Kurittakaa silloin itseänne paastolla. Tämä on ikuinen säädös. Papin, joka on voideltu ja joka on vihitty papin virkaan isänsä tilalle, on toimitettava sovitus. Hänen on puettava ylleen pellava vaatteet, pyhät vaatteet, ja toimitettava sovitus pyhäkön pyhimmälle osalle, ilmestysmajalle ja alttarille. Toimittakoon hän sovituksen myös papeille ja koko seurakunnalle. Tämä on teille ikuinen säädös. Teidän on toimitettava israelilaisille sovitus kaikista heidän synneistään kerran vuodessa. Mooses teki niin kuin Herra oli häntä käskenyt. Tuo suuri sovituspäivä, Jom Kippur, on siis sapatti ja levon päivä. Mutta se ei ole ihan normaali sapatti, vaan se on suuri sapatti, Shabbaton. Mutta se ei ole myöskään pelkästään suuri sapatti, vaan se on Shabbat Shabbaton, joka tarkoittaa, että se on näiden Herran ja Israelin juhla-aikojen sapattien suurin sapatti. Hebrean kielessä, jos joku asia on oikein mahtava ja suuri, niin siellä ei tule tällaisia lisäyssanoja niin kuin suomen kielessä. Ei sanota, että sika mahtava tai tosi mahtava tai erittäin mahtava tai huikea upea tai näin poispäin. Vaan siellä sanotaan, että kuningasten kuningas, herrojen herra, sapattien sapatti, miesten mies tai näin poispäin. Eli se on hebrean kielen ilmaisutapa. Ja kun tätä suurta sovituspäivää sanotaan hebreaksi Shabbat Shabbaton, suurten sapattien sapatti, se tarkoittaa, että tuo päivä on äärimmäisen pyhä ja siihen suhtaudutaan suurella kunnioituksella. Tuona suurena sovituspäivänä, joka on Tisrikuun 10. päivä, koko Israelin kansan tulee siis paastota ja heidän tulee levätä tuon päivän ajan. Se on tärkeä lepopäivä. Herra käski myös Moosesta, että Israelin kansan tulee kokoontua pyhään kokoukseen tuona juhlapäivänä. Yleensä juutalaiset menee synagoga Jumalan palvelukseen ja he viipyy koko vuorokauden siellä. Vau! Wow. Meillä oli täällä joskus niitä 24 tunnin rukouskokouksia. Täällä oli Maila ja Annikki ja minä oltiin koko helahoitoaika. Meillä oli hauskaa täällä. Voi veljet, rukoiltiin. Kyllä mäkin nukuin 1,5 tuntia siinä aamuilla jossain vaiheessa oikein rupesi kyytymään. Mutta jotenkin se oli juhlavaa. Juutalaiset kerran vuodessa tekee tällaisen valvonnan ja he on yleensä koko helahoitovuorokauden synagoga Jumalan palveluksessa. He aloittaa tuon synagoga Jumalan palveluksen Kol Nidre-rukouksella. Ja tämä on aika mielenkiintoinen. Tuo Kol Nidre-rukous tarkoittaa sitä, että kaikki vuoden aikana annetut lupaukset, joita ei ole pystytty täyttää, saadaan anteeksi. Vau! Wow. Kiitos Jumalalle. Mä ainakin tarvin tuota Kol Nidre-rukousta näiden mun aikataulujen kanssa. Koska se on vähän sellaista, että on vaikea olla silloin paikalla, kun on sovittu. On helpompi olla paikalla myöhässä tai viime tilassa. Mutta Jumala antaa meille anteeksi tahattomat synnit. Ei tahallisia, mutta tahattomat synnit. Suurena sovituspäivänä Israelin kansa nöyrtyi ja katui syntejään ja he saivat syntinsä anteeksi. Tuo suuri sovituspäivä loppui Shofar-torven soittamiseen, eli tuon oinaansarven soittamiseen.
Ja silloin kun riemuvuosi alkoi, eli vuosi, jolloin orjat vapautettiin ja jokainen sai palata perintömaalleen, silloin uusi vuosi aloitettiin Jom Kippur-päivästä, suuresta sovituspäivästä. Eli se oli myös ilon ja riemun juhla tämän parannuksen teon lisäksi. Sen lisäksi, että suuri sovituspäivä on paaston päivä ja parannuksen teon päivä ja sapatti, se on myös syntien anteeksiannon päivä. Tämä samainen 3 Mooses 16 luku kertoo meille luvun alkupuolella, miten Israelin kansan syntien sovitus toimitettiin. Ja mä en lue sitä nyt, koska se on pitkä pätkä ja siinä menee kauan aika. Jos mä luen sen, jokainen voi sen itse lukea Raamatusta. Eli 3 Mooses 16, 1-28 kertoo meille, miten suurena sovituspäivänä pappi sovitti kansan synnit. Mutta lyhyt tiivistelmä tuosta kuitenkin. Tuo sovitus tapahtui seuraavalla tavalla. Ylipappi, joka oli Aaronin jälkeläinen, eli leeviläinen pappi, hänen tehtävänään oli mennä uhraamaan uhrit, ja noiden uhrien veri vietiin sinne ilmestysmajan kaikkein pyhimpään. Ylipappi kävi 2 kertaa siellä ilmestysmajan kaikkein pyhimmässä. Ensin hän vei oman uhri mullikkansa veren ilmestysmajan kaikkein pyhimpään, eli sinne keskimmäiseen perimmäiseen huoneeseen. Huoneeseen, jossa Jumalan läsnäolo ja kirkkaus asui. 7 kertaa tuo ylipappi pirskotti tuon uhrieläimen vertä sinne liiton arkin kansilevylle, jota sanottiin armoistuimeksi. Ja näin hän sai omat ja perheensä synnit anteeksi. Ja sen jälkeen, kun ylipapin ja hänen perheensä ja muiden pappien synnit oli sovitettu, sovitettiin kansan synnit. Kansan synnit sovitettiin aivan samalla tavalla. Uhrattiin pukki, eli siis ei ihan täysin samalla tavalla. Ensin uhrattiin mullikka papin syntien tähden, mutta sitten uhrattiin pukki. Ja kun tuo pukki oli uhrattu, niin sen jälkeen ylipappi toimi samalla tavalla. Otti pukin veren, vei sen kaikkein pyhimpään, pirskotti 7 kertaa liitonarkun kansilevylle, eli armoistuimelle, ja näin kansakin sai syntinsä anteeksi. Ja sen jälkeen tapahtui vielä 3. asia, mikä liittyi kansan syntien anteeksi antamiseen. Oli myös 2. pukki, ja tämä pappi Aaron laski sitten kätensä sen pukin pään päälle. Ja sitten alkoikin tämä haasteellinen osuus. Ylipapin tuli tunnustaa siinä ääneen kaikki Israelin synnit, mitä he oli tehnyt. Huhhui. Siinä oli todellista parannuksen tekoa. Ylipappi tunnusti koko miljoonapäisen kansan kaikki synnit. Ja ne synnit laskettiin tuon pukin päälle ja sitten se pukki ajettiin ulkopuolelle leirin autiomaahan, jossa se luovutettiin Asaselille, joka on ilmeisesti eräs riivaaja tai paha henki, jos on luottamista joihinkin lähteisiin. Ja se pukki vei näin ne kansan synnit pois sieltä kansan keskeltä. Sen jälkeen sitten pappi Aaron ja tuo mies, joka vei sen pukin sinne erämaahan, he peseytyi ja vaihtoi omat vaatteet ylleen, ja kansa oli saanut syntinsä anteeksi. Tämä oli näin niin kuin lyhyen kaavan mukaan kerrottuna tuo suuren sovituspäivän uhrikäytäntö. Tämä on täynnä tästä profeetallista esikuvaa ja vertauskuvallisuutta, tämä suuren sovituspäivän toiminta. Synnistä päästiin eroon, kun uhri surmattiin, ja veri pirskotettiin 7 kertaa kaikkein pyhimpään sinne armoistuimen päälle. Aivan samalla tavalla myös meidän Herra ja pelastaja Jeesus Kristus vuodatti verensä ja vei sen ylös taivaalliseen ilmestysmajaan isän valtaistuimen eteen. Ja siitä meille kerrotaan hebrealaiskirjeessä luvussa 9 ja jakeessa 11. Hebrealaiskirje 9 ja 11. Voimme avata sen seuraavaksi. Mutta Kristus ilmestyi tulevan hyvän ylipappina, suuremman ja täydellisemmän majan kautta, jota ei ole tehty käsin ja joka ei ole tätä luomakuntaa. Hän meni, ei pukkien eikä mullikoiden veren kautta, vaan oman verensä kautta, kertakaikkisesti kaikkein pyhimpään, ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Jos kerran pukkien ja härkien veri
ja hiehon tuhka saastuneiden päälle vihmottuna pyhittää ulkonaiseen puhtauteen. Kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, hänen joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistaakaan meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Vau! Wow. Jeesus ei siis ole leeviläinen pappi, vaan Jeesus on Melkisedekin pappi, noussut Juudan heimosta. Ja koska Jeesus ei ole Aaronin sukuun kuuluva pappi, hän ei siis toimittanut tätä syntien sovitusta maallisessa ilmestysmajassa, vaan taivaallisessa. Jeesus vei oman verensä suoraan taivaaseen, ja siellä tuo veri puhuu meidän puolestamme syntien anteeksiantoa iankaikkisesti. Se veri myös puhdistaa meidän oman tuntomme kuolleista teoista, niin että me vajavaiset ja heikot ihmiset kykenemme palvelemaan elävää Jumalaa. Eikö mahtavaa? Jos sä koet, että mä oon niin syntinen ja huono, en minä kelpaa palvelemaan Jumalaa ja tekemään työtä seurakunnassa, niin juokse Jeesuksen ristin juurelle, tunnusta syntisiä ja pyydä niitä anteeksi ja ota uskossa vastaan syntien anteeksianto Jeesuksen nimeä veren kautta pyhässä hengessä. Ja sen jälkeen oma tuntosi voi olla puhdas niin, että voit jatkaa jälleen palvelemalla elävää Jumalaa ja Jumalan valtakuntaa. Toinen asia, esikuvallinen asia tuossa suuressa sovituspäivässä on se, että synnit piti tunnustaa ennen kuin ne sai anteeksi. Tuo ylipappi Aaron laski kätensä sen pukin päälle, joka karkoitettiin erämaahan. Mutta ennen sen pukin erämaahan karkotusta hänen piti tunnustaa kaikki kansan synnit. Ja samoin myös Uusi testamentti ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä luvussa 1 ja jakeessa 9 sanoo meille, että kun me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikista vääryydestä. Vau! Wow. Mahtava Jumalan sanan lupaus. Jos siis olet langennut syntiin, voit mennä Herran eteen ja tunnustaa syntisi ja hylätä sen. Ja Jeesuksen veri puhdistaa sinut kaikesta synnistä, luntakin valkeammaksi. Tuolla ylipapilla oli myös normaalisti, kun hän suoritti Jumalan palvelusta ilmestysmajassa, hänellä oli valtavan koristeellinen puku, mistä meille kerrotaan Mooseksen kirjoissa. Siinä puvussa oli hienot rintakilvet ja kaikki otsakoristeet ja turbaanit ja vyöt ja kaikki mahtavat. Ja oli eri värisiä kankaita tuossa puvussa. Se oli todella koristeellinen, hieno puku. Mutta suurena sovituspäivänä Jom Kippurina ylipappi ei käyttänyt tuota ylipapillista hienoa pukua, vaan hänen tuli pukea ylleen valkoiset pellava vaatteet ja mennä ne päällä sovittamaan kansan synnit ilmestysmajaan, viemällä se uhrieläimen veri kaikkein pyhimpään. Valkoiset, puhtaat vaatteet, pehmeät, pellava vaatteet yllään. Siinä me nähdään myös esikuva siitä, kuinka meidät Jeesuksen omina, hänen pelastaminaan ihmisinä, on puhdistettu. Meidän vaatteemme ovat valkeat, meillä on valkoinen hääpuku yllämme Jeesuksen veren kautta. Ja me olemme kelvollisia menemään Jumalan läsnäoloon. Sinä ja minäkään emme voi mennä omien ansioiden kanssa Jumala eteen ja sanoa, että Jumala, minulla on näin hienot puvut ja valtavat kunniavitalit, minäpäs rymistelen Jumalan kirkkauteen ja läsnäoloon. Sinne ei mennä sillä asenteella Jumalan läsnäoloon, vaan Jumalan läsnäolon paikkaan kaikkein pyhimpään, se ilmestysmajan perimmäinen huone esiripun jälkeen, kaikkein pyhin. Sinne mennään ainoastaan valkoisessa pellava vaatteessa, juuri niin kuin tuo ylipappikin. Puhdistettuna uhrivereillä, Jeesuksen verellä, saamme mennä näin puhtaana sinne. Juutalaisilla on tänäkin päivänä tapana Jom Kippur päivänä syys-lokakuussa pukeutua valkoisiin vaatteisiin, koska he uskoo, että Jesajan kirja ensimmäisen luvun jakeet 18 ja 19 on voimassa tänäänkin. Että Herra puhdistaa meidät lunta valkeammaksi, pellavan valkeiksi, villan valkeiksi. Tässä suuressa sovituspäivässä on myös muuta esikuvallisuutta liittyen meidän aikaamme. Tuo toinen pukki, jota ei surmattu, vaan joka lähetettiin autiomaahan, se kantoi kansan synnit pois kansan leiristä
ja näin kansa oli vapaa synneistään. Meille kerrotaan psalmissa 103 jakeesta 10 jakeeseen 13 tähän liittyen mahtava Jumalan lupaus. Psalmi 103 ja jakeesta 10 eteenpäin. Eihän tee meille syntiemme mukaan, eikä maksa meille pahojen tekojemme mukaan. Sillä niin korkealla kuin taivas on maan yllä, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaan, jotka häntä pelkäävät. Niin kaukana kuin itään lännestä, niin kauas hän siirtää meistä meidän rikkomuksemme. Niin kuin isä armahtaa lapsiaan, niin Herrakin armahtaa niitä, jotka häntä pelkäävät. Sillä hän tietää, millaista tekoa me olemme. Hän muistaa, että olemme tomua. Ja otetaan vielä jae 17 ja 18. Mutta Herran armo on ikuisuudesta ikuisuuteen niiden yllä, jotka häntä pelkäävät. Ja hänen vanhurskautensa kestää lasten lapsille, niille, jotka pitävät hänen liittonsa, muistavat hänen asetuksensa ja noudattavat niitä. Ja niin edespäin. Herra siirtää meidän syntimme niin kauas kuin itä on lännestä. Eikö mahtavaa? Eli toisin sanoen hän siirtää ne niin kauas, että niitä ei voida tavoittaa ikinä. Jos tästä lähdetään itään, niin aina vaan se menee eteenpäin itään, eikä koskaan se loppu tule vastaan, kun maapallo on pyöri. Ja samoin länteenpäin, jos mennään, niin loppu ei tule koskaan vastaan. Jumala siirtää niin kauas meidän syntimme, että vaikka juoksisit maratonia täysillä, niin et saa kiinni niitä syntejäsi. Jumala antaa ne anteeksi ja unohtaa ne. Miikan kirjaluku 7, jakeet 18-20 lupaa, että Jumala polkee syntimme maahan. Hän heittää syntimme merten syvyyksiin, mutta kansansa jäännökselle hän antaa synnit anteeksi, eikä mahtavaa. Sinä ja minä, jotka olemme osa jäännöstä ja samoin myös Israelin jäännös, saa syntinsä anteeksi, eikä Jumala enää muista niitä. Siinä on valtava lupaus meille. Hebrealaiskirjaluku 13, jakeissa 11-14 kertoo, että myös Jeesus kärsi leirin ulkopuolella. Aivan samoin kuin tuo toinen uhri pukeista suurena sovituspäivänä karkoitettiin leiristä ulos, se kantoi kansan synnit pois. Samoin Jeesuskin kantoi kansan synnit leirin ulkopuolella. Tuo Golgata, missä Jeesus ristiin naulittiin, sijaitsee Jerusalemin vanhan kaupungin muurin ulkopuolella. Hyvin lähellä siinä, mutta kuitenkin ulkopuolella. Ja näin Jeesus toteutti myös tämän Jom Kippur-juhlan esikuvallisuuden ristin kuolemalla. Neljäs esikuvallinen asia, mikä Jom Kippurissa on, on tuo peseytyminen. Papin ja tuon pukin erämaahan karkoittajan molempien tuli peseytyä ennen ja jälkeen tuota sovitustoimitusta. Ja samoin mekin kaikki Jumalan lapset meidätkin pestään puhtaaksi. Kolmessa asiassa, mistä Uusi testamentti meille kertoo. Hebrealaiskirjaluku 10, jakeet 19-22 puhuu meille, että meidät on puhdistettu vedessä ja me saamme näin rohkein mielin Jeesuksen kautta lähestyä taivaan isää. Mennä kaikkein pyhimpään. Mihin tuo peseytyminen sitten viittaa? Jom Kippurina ylipapin ja tämän miehen, joka ajoi sen pukin sinne erämaahan, heidän tuli peseytyä ennen kuin he voi tuon tehdä sen sovituksen. Ja sen jälkeen piti peseytyä. Mutta miten me voimme peseytyä? Meillä ei ole ilmestysmaja eikä sitä mereksi kutsuttua allasta siellä esipihalla. Me emme voi ryntätä sinne pesulle. Miten me siis nykyajan kristittyinä peseydymme? Miten tuo Jom Kippurin peseytyminen voi meidän kohdalla tapahtua? Johanneksen evankeliumissa luvussa 17, jakeessa 17, meille puhutaan, että Jumalan sana pyhittää ja puhdistaa meidät. Johanneksen evankeliumin luvussa 7, jakeissa 37-39, meille kerrotaan, että Jumalan henki kumpuaa meidän sisimmästämme elämänveden virran vettä, ja se puhdistaa myös meitä. Ensimmäinen Pietarin kirja luku 3, jakeet 21 ja 22, puhuu meille kasteesta, kuinka kasteen vesi nyt meidät pelastaa. Se ei poista meidän lihastamme saastaa, eli meidän ruumistamme syntiä, eikä tee meistä täydellisiä, vaan se on hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta.
Jumalalta, joka asetti Jeesuksen Kristuksen taivaaseen ja alisti enkelit ja vallat ja voimat hänen jalkojensa alle. Mekin saamme siis puhdistautua ja pyhittäytyä Jumalan hengen, Jumalan sanan ja myös kasteen kautta. Näissä kaikissa on tämä vesi elementtinä mukana. Vesihän on Jumalan sanan ja Jumalan hengen symboli myös Raamatussa. Sen lisäksi, että suuri sovituspäivä Jom Kippur on siis sabatti ja paaston päivä, nöyrtymisen päivä ja anteeksiannon päivä, se on myös päivä, joka profeetallisesti puhuu lopun aikojen suurista pelastusteoista. Se puhuu meille siitä, kuinka koko juutalainen kansa ja koko Israelin kansa tulee herätykseen. He kaikki tulevat ottamaan Jeesuksen, Jesuan omaksi herrakseen ja pelastajakseen. Luetaan Sakarian kirjasta Vanhasta testamentista luvusta 12 jakeesta 9. Sakaria 12 ja 9. Sinä päivänä minä tahdon hävittää kaikki kansat, jotka hyökkäävät Jerusalemia vastaan. Mutta Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukkaiden päälle minä vuodatan armon ja rukouksen hengen. Ja he katsovat minuun, jonka ovat lävistäneet. He valittavat häntä niin kuin valitetaan ainokaista. Murehtivat häntä katkerasti niin kuin murehditaan esikoista. Sinä päivänä pidetään Jerusalemissa suuret valittajaiset, sellaiset kuin olivat Hadad-Rimmonin valittajaiset Megiddon laaksossa. Maa pitää valittajaisia, kukin suku erikseen, Daavidin huone, hänen sukunsa erikseen ja heidän naisensa erikseen, Naatanin huone, hänen sukunsa erikseen ja heidän naisensa erikseen, Leevin huone, hänen sukunsa erikseen ja heidän naisensa erikseen, Simeiläisten suku erikseen ja heidän naisensa erikseen. Ja kaikki muutkin suvut, kukin suku erikseen ja heidän naisensa erikseen. Sinä päivänä Daavidin suvulla ja Jerusalemin asukkailla on oleva avoin lähde syntiä ja saastaisuutta vastaan. Sinä päivänä sanoo Herra Sebaot, minä hävitän epäjumalien nimet maasta, eikä niitä enää muisteta. Myös profeetat ja saastaisuuden hengen minä ajan maasta pois. Vau. Wow. Sen jälkeen, kun ylöstempaus on tullut ja Jumalan kansa on noussut Jeesusta vastaan taivaan kirkkauteen, sen jälkeen Jumala vuodattaa henkensä Jerusalemin ja Israelin ylle. Ja silloin tuo Jumalan oma maa ja kansa katuu ja tekee parannusta aivan samalla tavalla kuin he Jom Kippur-päivänä läpi vuosituhansia ovat tehneet parannusta. Ja niinpä he ymmärtävät Pyhän Hengen ansiosta, että Jeesus on heidän oma Messiaansa ja kuninkaansa. Ja he murehtivat katkerasti, niin kuin murehditaan esikoista. Jeesuksesta puhutaan meille monessa kohtaa, että hän on nimenomaan esikoinen. He tunnistavat Jeesuksen Messiaakseen. Ja niinpä, kun he katuvat, että he ovat hyljänneet Jeesuksen, heille puhkeaa avoin lähde syntiä ja saastaisuutta vastaan. Jeesus tulee puhdistamaan Jerusalemin ja Israelin ja kaikki juutalaiset, ja he saavat ottaa Jeesuksen vastaan omaksi pelastajakseen. Ja sitä seuraa koko Israelin pelastuminen, sitä seuraa Jeesuksen astuminen öljymäelle Jerusalemin ja tuhatvuotinen rauhan valtakunta. Jom Kippur, suuri sovituspäivä, on siis pelastuksen päivä jokaiselle meille ja myös koko Israelin kansalle. Jom Kippur-päivä on siis myös päivä, jolloin meidän kannattaa paastota Jumalan kansana ja rukoilla sitä, että nuo Jumalan sanan lupaukset tulisi toteutumaan niin meidän kohdalla kuin myös Israelin kohdalla. Saamme iloita siitä, että meidänkin kaikki syntimme on peitetty ja annettu anteeksi Jeesuksen Kristuksen veressä, meidän taivaallisen ylipappimme veressä. Rukoillaan vielä yhdessä loppuun ja pyydetään oikein Jumalan siunausta meidän ja myös Israelin ylle. Kiitos rakas Jeesus siitä, että tuo Jom Kippur-päivä, suuri sovituspäivä, julistaa meille tänäänkin parannuksen teon voimaa. Se julistaa meille sitä, että kun me tunnustamme syntimme ja hylkäämme ne, me saamme armon.
Kiitos Jeesus siitä, että tuo Jom Kippur julistaa meille sitä, että vaikka me olemme heikkoja, niin Jumala on voimallinen auttamaan. Hän lähetti oman poikansa Jeesuksen ylipappina menemään sinne taivaan pyhäkköön, viemään oman uhriverensä, että me saisimme syntimme anteeksi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet pukenut meidät Jeesuksen veren kautta tuohon puhtaaseen pellava vaatteeseen, valkoiseen hääasuun, joka myös ylipapilla Jom Kippur päivänä oli. Herra, kiitos siitä, että nuo profeetalliset esikuvat, mitä Jom Kippur päivä on täynnä, ovat toteutuneet Jeesuksen Kristuksen kuolemassa ja ylösnousemuksessa. Kiitos Jeesus siitä, että kun me tunnustamme syntimme, me saamme ne anteeksi ja mekin saamme olla osa Jom Kippur päivän profeetallista toteutumista. Kiitos Jeesus siitä, että tuo Jom Kippur päivä julistaa myös Jeesuksen paluuta maan päälle. Se julistaa sitä, että ylöstempauksen jälkeen Israelin kansa saa poikkeuksena verrattuna muihin kansakuntiin vielä mahdollisuuden tehdä parannuksen. Ja koko Israelin kansa on nöyrtyvä niin kuin Jom Kippur päivänä ja he tulevat ottamaan Jeesuksen vastaan kunnian kuninkaana ja pelastajana. Kiitos Jeesus siitä, että kun Jerusalem nöyrtyy ja huutaa, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä, sinä tulet Jeesus välittömästi silloin maan päälle ja tuhoat kaikki ne sotajoukot, jotka Jerusalemia ovat piirittäneet ja annat tuhatvuotisen rauhan valtakunnan maan päälle. Kiitos Jeesus siitä, että saamme sinun kansanasi esikoisten joukkona oikein olla siunaamassa jo nyt Israelia ja juutalaista kansaa. Tahdomme rukoilla, että tuo päivä pian koittaisi, että pakanoiden luku täyttyisi, kaikki mahdolliset ihmiset tulisivat uskoon, jotka vielä pelastuvat, ja myös koko Israelin kansa saisi löytää pelastuksen Jeesuksessa. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet antanut meille anteeksi syntimme, ja mekin saamme antaa toisillemme anteeksi. Saamme myös julistaa ja profetoida Jumalan sanan lupausten täyttymistä Israelin kohdalla. Saamme uskossa odottaa sitä päivää, kun koko Israelin kansa tulee pelastumaan. Kiitos Jeesus siitä, että sinä tulet pian ja sinä tempaat meidät sinua vastaan. Ja sen jälkeen saamme tulla yhdessä maan päälle hallitsemaan tuhanneksi vuodeksi. Kiitos Jeesus siitä mahtavasta ilosanomasta, mitä Jom Kippur päivä meille julistaa. Tänään on pelastuksen päivä. Hyljätkää siis syntinne ja saatte ne anteeksi Jeesuksen veren kautta. Herra, kiitos siitä, että jäät siunaamaan meitä ja jäät siunaamaan myös Israelia ja annat Pyhän Hengen vuotaa jo nyt voimallisesti meidän yllemme ja myös Israelin ylle, niin että kansa saa tunnistaa Jeesuksen Messiaana ja tehdä parannusta synneistä. Kiitos Jeesus niistä messiaanisista juutalaisista, jotka nyt jo uskovat sinuun, jotka tulevat lähtemään ylöstempauksessa Jeesusta vastaan, samoin kuin me uskovat kristityt, esikoisjoukkona ennen päivää, jona koko Israel pelastuu. Kiitos Jeesus siitä, että jäät siunaamaan meitä sinun nimessäsi. Aamen.